Tässä opastusvideossa näytän, miten pääset käsiksi Google-tilisi tietoihin ja miten pystyt pyytämään itseäsi koskevien haitallisten Google-hakutulosten poistamista. Lisäksi näytän, miten Google Maps-karttapalvelun katunäkymässä voit pyytää tiettyjen kohtien sumentamista ja piilottamista. Näytän aluksi, miten pääset muokkaamaan Google-tilisi asetuksia. Mene johonkin Google-palvelun sivulle, kuten esimerkiksi google.fi-osoitteeseen. Google-tiliisi pääset kirjautumaan omalla Gmail-osoitteellasi, kirjaudu sisään kohdasta. Klikkaa kirjautumisen jälkeen oikean yläkulman profiilipainiketta ja avautuvasta valikosta valitse Google-tilisi määritykset. Tililtäsi pääset hallinnoimaan Google-palvelujen tietojasi sekä tietoturva-asetuksiasi. Tilin hallinnointia kannattaa katsoa ajan kanssa ja määritellä ne itselle sopiviksi. Näytän tililtä esimerkkinä yksityisyysasetusten tarkistuksen. Klikkaa Tee yksityisyysasetusten tarkistus -kohdasta Aloita. Tämän kohdan alta pääset säätämään esimerkiksi verkko- ja sovellustoiminnan ja YouTube-historian asetuksia. Tässä kohdassa voit määritellä, tallentaako Google esimerkiksi verkko- ja sovellustoimintaa. Oletuksena tila on käytössä, mutta mikäli haluat katkaista historian tallennuksen, klikkaa käytössä kohtaa ja kytke tallennus pois päältä. Näytän esimerkkinä hallinnoi verkko- ja sovellustoimintaa. Tässä kohdassa näet esimerkiksi kaikki hakutoimintosi eri selaimilla, sovelluksilla ja laitteillasi, joita olet Google-palveluihin kirjautuessa käyttänyt. Voit halutessasi poistaa tallennetuista historiatiedoista yksittäisiä toimintoja tai koko historian. Google-tilin asetuksia kannattaa käydä huolella lävitse ajan kanssa. Tilin asetuksista löytyy muun muassa salasananvaihto Google-palveluihin. Näytän seuraavaksi, miten löydät lomakkeen, jolla voi pyytää yksityisyyttä koskevien haitallisten Google-hakutulosten poistamista. Mene google.fi-osoitteeseen ja kirjoita hakukenttään hakusanoiksi esimerkiksi tietojen poistaminen, Google ja EU. Lomake löytyy tietojen poisto EU:n tietosuojalain perusteella Google-hakutuloksen alta. Avautuvan lomakkeen avulla voit pyytää yksityisyyden suojan vuoksi tiettyjen sinua koskevien henkilötietojen poistamista. Täytä lomake ja klikkaa lopuksi lähetä painiketta. Lopuksi näytän, miten
Googlen karttapalvelu Mapsista voit pyytää tiettyjen kohteen sumentamista ja piilottamista katunäkymätilassa. Mene google.fi/maps-osoitteeseen. Kirjoita hakukenttään osoite, jossa haluttu sumennettava kohde sijaitsee. Teen esimerkki haun. Kun kartta on latautunut, tartu hiirellä kartan oikeassa alareunassa sijaitsevaan tutustu Street View-kuviin, hahmoon ja raahaa se paikkaan, jossa sumennettava alue sijaitsee. Etsi latautuneesta katunäkymästä kohta, jonka haluat sumentaa. Sumennettava alue voi olla esimerkiksi henkilön kasvot, auton rekisterinumero, kotitalo tai muu haluamasi kohde perusteluineen. Kun haluamasi kohta on löytynyt, klikkaa katunäkymän oikean alareunan ilmoita ongelmasta kohdasta. Avautuvan lomakkeen kuvan esikatselukohdassa aseta kuva näkymään niin, että ilmoittamasi osa on punaisen neliön keskellä. Täytä vielä lomake ja klikkaa lopuksi lähetä painiketta.